tuoreista hankinnoista pallon liikkeelle. Jonne Uroselta pitkä avaus. Jepon alakerta purkaa tämän. Tämä tilanne on paitsi, joten uudestaan ja pakkina sitten toppariparina Carlos Mahuko ja Errol Erguner. Errol Erguner tuossa juuri pallon kanssa. Jeponomia kasvattaa 19-vuotias. Erguner levitys vasemmalle. Sieltä eteenpäin Joona Malinen ja tästä otteluen Atakai laittaa pitkin eteenpäin. Sinne rynnistää Eero Ylönen pallon perään. Ja Laiho. Janhunen tekee liikkeen syvyyteen. Tähän pääsee ensimmäisenä Errol Erguner paikalle. Empeen erikoistilanne, katsotaan mitä se tuottaa. Siniset tekevät liikkeitä maalilla ja taka-alueelle irtopallo pomppii. Kierrokselle. Ergunerin pallo pystyyn. Nyt se tulee siihen Kiurulle. Kiuru pienestä kulmasta viimeistelyyritys. Jonne Uronen torjuu. Errol Erguner, Carlos Mahuko ja tässä pallossa on Lassi Forse, joka tosin tuolla keskikentällä paljon osallistuu pelin rakenteluvaiheessa. Nyt Jeppo Rynnistä maalipotkua lähettämään. Tiiviiseen tahtiin siis molemmilla joukkueilla tässä nyt pelejä on